kyllä veenottoaukkoa vielä pinnalla, mutta en tiedä. Uskaltaisiko tätä startata? Mutta vettä siellä on kyllä jostakin se vuotta. Mistä siellä tehdään YouTube-videoita? No vittu ihan tästä meidän elämästä alkaa olla niin antoisaa touhua. Antoisaa. Titanikkeja pelastaa järvestä. Niin ja sitten mitä kaikkea muuta tässä tullaan aina perseeltä ja ympäri. Vittu joku hullu saattais maksaa sitä vielä rahaa. No niin. Mieti nyt. No niin, mie kuvaanko siihen korjaat tuon jätin? Jos 10 ihmistä katsoo sen videon, niin... Sulla on aika monta snappiseuraajaa. Jos ne katsoo, niin sitten lyö YouTubeen pystyyn. Joo, mä otin tämän kyllä nyt ihan tänne kameran rullaan tulee tämä. Mie voin itse katsoa sen 5 kertaa. Valokunta tulee jostakin. Jeps. Mie lähden tankille. Aa. Sieltä tulee vähän voda. Grande katastrofe. Tuosta vuotaa pikkusen vettä ja toinen on tuolta veenottorauha pultireistä. Pinnalla oli pysynyt kuitenkin sen verran, että akunavaat oli veenalla, mutta sitten tuo töttörö tuolla niin oli pinnalla. Joo. Tuko kuivatella ja korjata. Kovaa jo. No niin, Ville. Se piti tehdä se YouTube-homma, mutta voiko se nyt kertoa mitä sä teheen? Olen purkanut tämän jälkeen. 678 ruuvia vaan tosta kannesta irti ja nostaa se pois. Niin varmasti on. Niin sinne paljon. Ja tuosta 3 ruuvia. Tuostakin 3. Monta jätät siitä V-ottorauvasta irti? 3. Toinen on jo irti. Sieltä toinen ja sitten toinen on tuolla IPR alla. Vai joku se sen otit irti? En seuraavaksi. Tuolla on. Pääsen. Piilossa viidakko. Ja yksi on tuolla. Ja se on jo irrotettu. Ja tuolla oli 2. 1, 2. Noin. Helppo homma. Se ok. Näytäpä sitä, kuinka paljon sulla oli silikoonia siinä Ihan liikkuu. Eilen käytettiin. Joo. Eilen käytettiin tosiaan tuo pultti pois tuosta se vuosi. Tuosta noin. Mutta ei tiivistynyt. Laitettiin 600 kiloa silikoonia. Kuitenkin pitää puhistaa kunnolla, että silikooni tarttuu siihen. Mutta joo, tänään se piettää. Vai mitä? Kyllä. Sitten vielä täällä on joku korjannut tän tälleen. Tuolta se vuotaa kans. Water kommer här också. Noniin. Onko muuta sanottavaa? Tilatkaa meidän uusi YouTube-kanava. No niin.
Täällä on tämmönen pörinäpönttö. Tai no, äänenvaimeni otettu pois. Pelkkä rautaputki. On muhkeet soundit. No ei me mihinkään Snapchattiin laiteta. Tämä on muuten hyvä kelluke tämä bensatankki, kun sinne ei laita bensaa, niin nämä ei uppoa, vaikka olisi reikä pohjassa. Tämmönen hyvä vinkki. Jos on Titanikin jetti, niin ei tankkaa sitä ikinä. Kellu. Eihän ole moottorissa vettä. Ei tietenkään, mutta käytetään nyt tulpat pois kuitenkin. Pyöräytetään. Tänne on magia, kun tänne menee vettä, niin saa 18 kertaa pyörittää sen ympäri, että ne tulee pois sieltä. Niin suuri osa. Niin, se pyörii tuo putki tällä. Nyt meillä on. No, We have some seriously problem. pitääkö se... Pitääkö se iperata pois sieltä? En mä tiedä. Siellä muuten tämä kikkeli täällä paikalla. Ai sitä kukkarukku, niin tämmönen oli siinä päällä. Ai se oli semmonen, jaa. En tiedä mikä merkitys sillä on, mutta... Se oli sen puutin päällä. Joo. Puntti on irti, mutta mutteri on alla. Mä kaivan sen pois. Mä en jaksa alkaa. Kyllä. No, kun tässä saa kuivattua tämä vähän paremmin ja puhistaa nuo Kato näin. Nyt meillä on... silikoonipinnat. No niin, ja ensimmäinen seuraava soittava. Mitä se oli? Niin on, ensimmäinen joulupäivä katsoja soittaa. Samilla on kärry tuossa pihalla, saa tulla. Mikä sulla on probleema? Meillä on halkittu. Tohti. Jaa, tässä on halaki. No, Sami. siksi se ei pitänyt. Kyllä se, kun tässä kunnolla silikoonia tuohon, niin kai se pitäisi. Silikoneitö. Sami. No.